Moi, mä oon Karlo. Ehkä joku saattaa tuntea mut. Joskus on saattanut tulla eteen. Mulla on vissiin tänään synttärit, tai ainakin oli. Tää päivä meni jo, mut ihan siistiin. Mä huomasin, että jengi oli hirveästi onnitellut mua Facebookissa. Sit mä kelasin, että ei vitsi, että vähän mä haluan tehdä jonkun siisti video. Tai no, ainakin jonkun video. Miten tuleeko tästä niin siisti? Mä olin tosi ilahtunut tänään. Mulla on flunssa. Tänään on maanantai. Ja mä olin vähän silleen, että aika turha päivä. Mutta sitten kun ihmiset onnittelivat Facebookista, mä olin silleen, että jes, vähän siistii. Ja sitten mä luin niitä ja sitten mä olin silleen, että jee, mä tunnen näitä ihmisiä, ainakin joitakin. Oikeastaan mä haluaisin kiittää kaikkia onnittelijoita tänään henkilökohtaisesti tällä videolla. Eli kiitos. Aino, Aki, Alex, Alma, Anette, Anne-Maria, Anto, Anton, Antti, Arto, Broidi, Don, Demi, Ina, Eeva, Elina, Eneken, Erkki, Erno, Faija, Gerttu, Hanna-Maria, Hanne, Hannu, Heikki, Heini, Helen, Iina, Iiro, Ilkka, Jana-Liina, Jani, Janev, Janna, Janne, Jarkko, Jenni, Joonas, Juha, Juhani, Jukka, Jussi, Kasperi, Krista, Lassi, Lauri, Leet, Malla, Mariliis, Maria, Mariel, Marika, Marina, Mark, Markus, Martta, Matti, Melanie, Mika, Mikko, Minna, Mira, Miska, Mutsi, Nea, Neela, Niko, Niina, Niklas, Nita, Olli, OP, Ossi, Outi, Patrick, Paula, Peter, Pia, Raili, Raimo, Salla, Sari, Sebastian, Siiri, Sisko, Stefani, Susanna, Taneli, Teemu, Teija, Tiontos, Tomi, Tai, Uva, Valtteri, Veera, Vlad. Kaikille vaan kaksi isoa peukkua ylös. Facebook-peukut ei riitä, niin otetaan niitä oikeita. Nää itse asiassa voisi niinkin monistaa tuhannelle, silleen fiu, 1000-kertaisia peukkui. Helvetin hyvä setti. Kiitos ja hyvää yötä. Tuo oli muuten väärä nimi, ei se musta olemassakaan.